Tapparakapteeni Kristian Kuusela. Tänä keväänä se väri on pronssinen, mutta varmasti kuitenkin kauden viimeinen ottelu, kun se päättää voittoon, niin se antaa huomattavasti paremman mielen. No joo, kyllä me sillä tyylillä lähdettiin, että halutaan voittaa se viimeinen peli, että ei tässä nyt hirveästi niin kuin pitää yrittää aika syvältä sitä kaivaa sitä latausta, mutta ihan hyvin saatiin ja ihan hyvä fiilinki nyt. Niin minkälaisia ne asiat tavallaan, kun tiedetään, että pettymys on valtaisa. Tässä on kaksi organisaatioa, jotka taistelee ja haluaa sitä finaalipaikkaa ja se tavoite on iso, niin minkälaisia ne asiat oli, millä tavallaan pumppasitte sitä taisteluhenkeä ja löysitte vielä yhteen otteluun ton vireen? No kyllä se on varmaan sillä, että se on tämän joukkueen 10 kuukautta, kun tässä teet hommia jätkien kanssa melkein joka päivä, niin että pelataan jätkät pelaa toisilleen ja semmoinen niin kuin ei tarvi miettiä enää mitään muuta, että lyö kaikki peliin ja antaa kaikkensa siihen ja tästä niin kuin sitten kaikkien oheistapahtumien jälkeen hajoaa kumminkin porukkaa ja välttämättä ei niin kuin, en tiedä mitenkään jatkuu, mutta silleen, että tämän joukkueen tarina oli tässä ja sillä koitettiin myydä tätä peliä. Niin, ota vielä vähän kiinni, kun katsotaan kokonaisuutta. Sä oot nähnyt todella, todella pitkään paljon myöskin Tapparassa ja kaikkien aikojen pudotuspeli pelaaja tässä sarjassa. Niin minkälainen tämä tämän kauden Tappara-joukkue oli? No kyllä meillä oli pari semmoista tosi kovaa kuoppaa tässä runkosarjassa ja jouduttiin kaivaan kyllä syvältä, mutta aikaisemmin sanoin, niin tultiin vielä vahvempana takaisin ja ilman niitä ei oltaisi oltu täälläkään asti, että hyvin niin kuin mun mielestä tässä tänä vuonna pääsi nuoria pelaamaan, annettiin rohkeasti vastuuta ja paljon pelaajia on tuossa ollut ja onnistunutkin, jätkät nostanut tasonsa, niin kyllä tässä niin kuin, mutta joka päiväinen arki se mitä tässä tehdään, niin se on hyvällä tasolla ja Mulla on niin kuin hyvä fiilikset tästä kumminkin tästä seurasta koko ajan ollut ja mitenkä täällä tehdään hommia, niin tykkään siitä. Niin ja sun oma taistelu kuitenkin jatkuu. Tää homma nollataan ja katseet sitten väitellen jo ensi kauteen. Niin, kyllähän siinä pitää päästä nyt irti jääkiekosta ja kyllä se sitten siitä tulee. Mutta nyt on ihan hyvä niin kuin itselläkin kaiken näköistä tämän kauden aikana ollut ja on ihan hyvä niin kuin tämän puhaltaa pois ja lähtee sitten, kun sen aika on, niin keskittyy ensi vuoden hommiin, mutta kyllähän se silleen niin kuin haikeeta ja surullista on tietää, että seuraajoukkue homma, tai tämä meidän homma tästä loppuu. Tavoitteet oli muualla, mutta ihan kiva on nyt. Voi silti voittaa tämä vikapeli. Se on juuri näin ja täytyy organisaatiolle nostaa kuitenkin hattua. Se on 7. perättäinen mitali ja se sivuaa Kärppien ennätystä, joten kyllä se kertoo edelleen myöskin siitä, että edelleen pitkässä kuvassa Tappara on aika väkevä organisaatio. No kyllä voi sanoa, että Tapparan organisaatiossa tehdään hyviä asioita ja voi hyvin. Täällä on kiva tulla hallille. Itsellä ainakin koko ajan nautin siitä, että pääsen tekemään ja pääsen pelaamaan tätä lajia. Ja aion pelata niin pitkään, kun jalat riittää. Että mä rakastan jääkiekkoa ja tykkään tulla tänne hallille koko ajan, niin miksei. Selostaja toivoo, että ne jalat kulkee vielä pitkään. Kiitoksia ja onnittelut pronssista. Kiitos paljon.